Sen kuvasta näkyy, Internet Cafe Simulator 2 on palannut. Entistä ehompana päivitystiedost päivityksen myötä. Tallennukset kaikki hävisi sen siljän tien. Nyt tää alkaa alusta koko homma. Ei se mitään, ei anneta se haitata. Suomen urheilija nuoria. Tämähän on selvä homma. Noi. You can rearrange the settings in game. Family on, character stats on, saboteur on. Noniin, Patajumis 2.0 lähtee siitä. Tervetuloa mukaan, just sulle. Jaha. Mulla on nyt rouva. Well, hello there. Mm-hmm. Make child. She doesn't want to do this because she is in a bad mood. Send job. She doesn't want to work because she's in a bad mood. Asia kunnossa. No ei mitään. Voit jäädä tänne sitten hengaan, kun meitsi lähtee töihin. Jos täällä. Ei mitään. Noniin. Onks nyt hyvä meininki? Okei. Okay. Tässä on siis ilmeisesti jotain muutoksia tullut tähän peliin. Se voi olla, että joudutaan käymään vähän samoja juttuja läpi, mutta ei se mitään. Eihän se meitä haittaa. Tää on kyllä niin toivottu sarja ollut, että tätä on kyllä ihan pakko tehdä. Go to your internet cafe, press M for open the map. Joo, mutta mehän muistetaan, että sehän on sama paikka. Täällä on kaveri, hupparipää on taas täällä odottamassa tilaisuutta. Ai niin. Tää helvet, mene muualle tönimästä siitä, ai niin kun tää on. Mitäs me nyt tää kasattais? Pystytäänkö... Mä ajattelin, että vähän mä tekisin tänne ihan ensimmäisenä ton... konsolipelihomman. No siivotaas nyt sitten, kun täällä on näin paskasta. Ai niin, tässä pitää ostaa tietokone ja muut ensi. Just näin, kyllä. Joo. Pistetään toi ja pistetään... Mistähän se nyt sitä pyörittelee? Tosta ja sitten R-stä noin ja... left, right, left, right, left. Noin, ja tuoli tohon kaveriksi, ja... No. Okidoki. Siinä on thermometer. Ja niin, tuossa on taas toi pummi, ja on siltä täytyy mega R. Siltä täytyy kysellä juttuja. Okei. Ei oo tuolta, kun se on. On se täältä. On. Sama Zor. Sama sen väliä. Computer case, siis pois mulla on rahaa. 1970. No joo. Monitor, keyboard and mouse. Hirvittävän kalliit. No toi täytyy kyllä, toi on vähän parempi kuin... Hittoo. Katsotaan nyt vähän parempi näppäimistö. Eihän nyt tommosella hirvityksellä kukaan halua kirjoittaa yhtään mitään. Toi sentäs. Noniin. Add to basket. No simple computer case. Oh, no, last keyboard. Noniin. Tonnilla meni sinne jo. Products is going to arrive. Okei, ja tossa on nyt sitten nää... uni ja virta ja ruoka. Okei. Tästä se pikkuhiljaa lähtee, ura urkenee. Heti kyllä ostan tänne paljon paremmat noin maalit. Tää on ihan hirveen näkönen. Items. Dog cart, sliding door, tip box, coloring, wall paint. Joo. Floors.
Force voisi olla joku aika törkeä. Toi hyvä ja... No joo, on ajaa sen asiansa ehkä. Hobo. Tänne on nyt tullut uusi pummi. Noin, office mouse. Otetaan se siitä. Noin. Build. Noin. On kyllä siis todella hämärää väkeä täällä. Sori. En mun pitänyt sua lyödä. Anteeksi. Sori. Yeah! Ei mulla energiaa tappelua. Ai helvetti, kun vahingossa löi sitä. Sori. Feidaan kohta. Varmaan feidaan kohta, joo. Yes. Täs käyn nyt syömässä vielä, koska tota... Jos täällä on jossain joku ruokapaikka, onko täällä ruokaa? Ei, tossa on joku tommonen kärry. Kiitos. Kaunista, kaunista, kaunista. No niin. Open ja my cafe. Ei, kun se oli toi Cafesoft. Cafesofti. Noi. Ihan täppiin, kato, ei auta muu. Nyt mä en sitten kikkaile enää kyllä niitten. Mä en tiedä, onko tässä edes enää näitä näytönohjaajan juttuja, mutta mä en lähde kikkailemaan niitten kanssa kyllä en vähääkään. Tuletko sinä? No et tule. Wait for the first custom. Noni. Tervetuloa herra. Istukaa siihen, minä laitan täältä aikaa. Noin, approve. You have completed tutorial missions. Now you can freely play the game if you want. You can take some quests by walking around to see the game is saved when you sleep. Yes. Okei, okay. Ja sitten. Täällä oli jossain My Cafe. Ei, tuon arvostelut. Joo. Tamazor. Olikos täällä nyt sitten employees oli jossain? Se tykkää, se viihtyy, se tykkää. Se on pääasia. Ja kiitos. Okei, okay, nyt otetaan heti tältä se tehtävä pois, koska... Mama. No. Friend of mine saw me coming out of here. I was dying of shame. If the customer creates any order requests. Limitless. Joo. Tää on kyllä kiva lattia. Tulee ihan mieleen tämmönen 70-luku. If there only was a game, ai niin. Aivan. Perhana. Web. Täällähän on Google. Apps, okei. Okay. Steam. Ja, nyt tapahtuu. Ai niin. Aikaa. Perhana, mä haluan tähän nyt sen automaattisen hyväksynnän. Mistä sen saa? Your blackout. Ei herra jumala sentään. Noniin, kun tehdään nyt muksu. Niin, no lähetetään se nyt duuniin ainakin. Noin. No tollahan se on näppärää, ei tarvi kun tuolla pläkäri vaan, niin se tota... menee automaattisesti nukkuu ja tallentaa peli. No meidän kämpässäkin sataa vettä, miten se on mahdollista? Eli perhana, jos sieltä on nyt pöllitty kaikki mun koneet ja kaikki kun mä nyt saan. You must be in the same floor, I know. I
Mitään pahaa ei ole tapahtunut. Se on pääasia. Noin, ja virus S, joo. Employ. Customer runs out. Voi helvetti. $4 Ei helvetti. Joo, accept, joo. Beat the man in the white tank top. No juu, mutta... Täytyy pistää toi nyt kiinni, koska... Ei helvetti, nyt mulla on 3 kimpussa. No niin, meitsi on blackout. Meitsi on blackout. Ai. Mitäs täällä on nyt tapahtunut? Meni jos sähkö jo. Mutta hyvä pointti. Toisaalta nyt mä saan siltä beggarilta, mä saan varmaan rahaa tosta äskeisestä hommasta. Missä se on? Missä se on? Hit. 200 tuli, että napsahti. Sitten siivotaan. Joo, ja siis heti vaan hommaan siivoojat ja vartijat ja kaikki, kun siihen on vaan pienikin mahdollisuus. Mä en yhtään rupee pelleileen enää. Okei. Okay. It no games. No, en oo vielä kerännyt laittaa. Hei, sori. Sori. Iso sori. Niin se nyt on mennyt se steemi. Tossa. Hirveen kalliita pelejä. Computers, empty. Very expensive. Virus scanner, start scan, vai premium. No, se on nyt ostettu, avataan kahvila, mutta mistä niitä sai niitä vartioita? On täällä joku employ tuolta. Yes. War cry hack. Application we're gonna listen to great music. Ei mulla oo sitä kaiuttimiakaan. Ei vai. Okei, mutta nyt se tulee tähän kohta sitten se, että mistä mä voin valita niitä työntekijöitä. Mitähän toi muuten maksaa toi? Mä kattelin jostain, että näillä saa näillä videopeleillä saisi hirveästi niinku rahaa. Mä tarvin TV:n, mä tarvin konsolin. Zbox. Zeus. Eikö mun täytyy nyt kerätä tällä yhdellä koneella rahaa? Ei auta mikään. Niin, employee asentui juuri. No niin, että mä saan tuolta asiakkaan. Hyvä. Employees. Requests. Approve. Hyvä, 3 tuntia. Nightmare of Thieves and Non-Paying Customers. Joo, ihan siis saman tien otan tämän kaverin, koska nyt on helppo. Ninja Kitchen. Ninja Kitchen. Guard. Ja toi tulee sitten seuraavaksi, kun mä saan nyt tosta vähän rahaa. Joo. Koska se... Mä en jaksa juosta niitten perässä, niitten maksamattomien asiakkaiden perässä. No niin, Donsku tulee sieltä kanssa kohta. Sit se cleaner. Se on niinku ihan must. Tähän se maksaa. Employees. Cleaner. 3 päivää 600. Se on kyllä paljon se. No, mutta nyt ei auta muuta kuin odotella. Sä oot tutun näköinen kaveri. Kato, kato. Amazing! Ei, miltäs toi näyttää? Ja! Ei juman kautta. Joo, näin se käy. Ai niin, nyt täytyis ostaa se.
niin, eli siis joo, toi on... Ilmeisesti toi kaveri nyt hoitaa siis kaikki noin. Hoitaa noin myös noi varkaat, jotka yrittää tänne hiippailla. Kyllä, katsotaan nyt sitten. Working. Joo, a nightmare of thieves and non-paying. Joo, kyllä, just näin. Mistähän mä nyt näen sitten ne mun muut tarpeeni? Kitti. Access-tä. Punch ja body. Yes. Hienoo, hienoo. Mistähän mä näen nyt ne mun käydä syömässä? Super clean, super clean. Tää on ihan taas joku yksi jossain, mitä ei sitä ikinä löydä. Come on! Ja sekin vielä. Voi helvetti. Ai. Täytyy... niin, vaimohan oli töissä. Mä saisin siltä tietysti vähän rahaa. Mun täytyis... Tähän se kello nyt mahtaa olla. Täytyisikö ostaa parempi kone tää? Okei, niin... No kyllä nyt vielä on... Air conditioning. Yes, no tänne vaan requestia. 3 tuntia. Miten se nyt on jo $2? Eikö se ollut 3? Mitä hei? Miksei se auto approve voi tulla siihen? Items. Okei, eli mä saan nyt sitten... Air freshener, fire detector, burglar alarm. 940. No, kiitti. Pikkusen vähän se on, mutta... Joo, me lyödään nyt kuule pulju kiinni ja mennään nukkumaan ja... Otetaan vaimolta rahat. Olisikohan sillä motia tehdä meille muksu? Katsoksen muksunkin voi laittaa työhön. Morjes. No joo. She's in a bad mood. Hei, olisiko yhtä päivää, että tois pahalla tuulella? Niin on ihan tarpeeksi sulle vielä syötävää. No niin. Ja muija on lähtenyt. Sitä eloa yhteisellä ei kauaa kestänyt. Kuule semmonen homma, että mulla ei oo varaa ruokkia teitä kyllä kauempaa, jos ei oo jos ei tuu niin lisää rahaa niin sanotusti, täytyy saada asiakkaita. Mutta mä luulen, että sillä Begga R:llä on meille kyllä jotain. Begga R. Elektrisiä skontaisia, siis päästöjä... Siis päästöjä saa deliberately. En osaa lausua. Close the electricity take bribes. Give me 200, I'll bribe those punks for you and they won't turn you. No niin, juu, kyllä. Sulla kaikki niinku hyvin. Ilmeisesti. Sitä nyt tää ensin tää lafka käyntiin. Noin. Noin nyt pommimiehille. Mulla ei nyt oo kyllä mitään vielä, mutta... Ei voi mitään. Yks noin nyt on ihan tapissa kaikki, niin nyt saa tota... Homma pelaa. Mulla on vielä likaa. A cafe opened, mutta ketään ei tule. Shit cafe. Onko tää taas sellainen shit cafe? Pissasit housuun, mutta
annoit silti 3 tähteä. Kiitos, kiitos, arvon kansalainen. Sulla on ainakin hyvä fiiwis. Sulla on tosi hyvä fiiwis, kiitos siitä. Täältä tulee aikaa, että napsahtaa noi. Ja kommenteissa tiedettiin viime kerrallakin sanoa, että toi very expensive on ihan ok, koska ne maksaa sen silti. Sille ei ole niinku mitään merkitystä. Kirjoitat siinä niinkun kädet siellä näppäimistön sisässä. No ei se mitään, se on ihan fine. Customer is always right. Total number of computers connected to the network. Joo, kyllä mä oon. Juurikin näin. Mutta nyt annetaan vaan ajan kulua, saadaan vähän rahaa ja... Toi vartija on ihan ehdoton, ei tästä tulisi mitään. Thanks. Kiitos. Ihan ensimmäisenä täytyy hommata se. Air conditioner, joo, kyllä. Voi helvetti. Hei, ei tää on helppoa hei mullekaan. Onko pakko riehua? Mitään merkitystä, on se pöytä vinossa vai ei? Petin lampu päätti taas vreemaa. Ei oo kivaa. Annetaan sulle aikaa sieltä. 1,5 tuntia. Joo, huono kahvila. Joku pommitti mut hengiltä. Mulla ei oo mulle nyt mitään enää. Joo, selvä homma. Joo, kiitos, kiitos, kiitos. Joo, joo, joo. Hyvä, hyvä. 120. 1,7. No meillähän menee hienosti. Kerta kaikkiaan upeasti. Tervetuloa kahvilaan. Tervetuloa vaan surffaamaan. Habu. Kaverilla on pahat mielessä. Yksi tunti, kiitos. Tunti. Ei, kyllä se pidetään ihan tapissa, ei ole mitään merkitystä. Mitähän noi arkkaidet maksaa? Joku ihan ruotosi ja halvin. Soul killer machine. Nostakaa nyt ei ihan älyttömästi saa, mutta jos nyt vaikka laittais... Joo. Kerätään nyt vähän rahaa, joo, tosiaan. Limitless kuulostaa hyvältä. Vähän syötiin välillä, taas tullaan siivoamaan. Excuse. On hyvä, kun pelit maistuu. No niin, sieltähän tulee nyt oikein hyvinkin rahaa. Kiitos, herra. Täältä sitten Arcade Machines 325 saisi tommosen paskan. Joo, ei kyllä me nyt me lyödään luukut kiinni ja mennään nukkumaan. Mennään katsoa, onko vaimo tullut töistä ja vai onko se jättänyt mut kokonaan. Ei, täällä sä oot, moro. Make money, make child. She doesn't want to do this because she's in a bad. Stop a job. Okay.
Morale! Tosiaan ihan tarpeeksi ruokaa. Kaikkia nukkuun ennen kuin blackoutti tulee kokonaisuudessaan. Noi. Siinä päästiin taas alkuun. Tähän vaikuttaa hauskalta tää uusi päivitys. Ei mitään. Tätä voisi nyt tehdä sillain satunnaisen, epäsatunnaisen, säännöllisen, epäsäännöllisesti. Ja tota... Te tykkäsitte tästä. Ja nyt tässä on ilmeisesti nyt on tullut nämä kaikki lisäjutut tämän päivityksen myötä, niin tämähän vaikuttaa ihan hauskalta. Ja nyt vaan saadaan se bisnes kukoistaan, niin homma on sillä hyvä. Ei mitään. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!